Mä annan puheenvuoron Jukka Hassiselle, joka on tämän POP User Groupin perustanut. Ole hyvä, Jukka. Joo, kiitos Jukka. Ja kiitoksia illan sponsorille V3 Groupille tilaisuuden sponsoroimista. Mä pidän ihan lyhyen presentaation, minkä takia mä halusin tämmöisen PHP User Groupin perustaa ja mikä tämän PHP User Groupin idea on ja mitä, millä mallilla PHP on tällä hetkellä Suomessa. Mä perustin PHP User Groupin, koska mä rakastan PHPtä. Mun mielestä se on niin kuin helpoin tapa tehdä niin kuin web-kehitystä. Ja se on simppeli oppia, sillä saa monimutkaisia asioita tehtyä. Mä oon itse ollut niin kuin hyvin monessa PHP-projektissa mukana, missä niin kuin esimerkiksi asiakkaat on väittänyt, ettei PHP:lla pysty tekemään sitä jonkin asian X takia, mutta aina ollaan todistettu, että PHP:lla on pystynyt tekemään kaiken sen, mitä tarvitaan. Tämän PHP User Group Finlandin tarkoituksena on saada niin kuin PHP:n käyttöä kasvamaan. Eli tuoda niin kuin kaikille meille PHP-osaajille ja toimijoille enemmän bisnestä. Käytännössä ne keinot on niin kuin siinä, että tällä yhteisöjen tapaamisella pyritään niin kuin edistää tämmöisten hyvien käytäntöjen leviämistä PHP-tekijöiden joukossa. Et sanotaan vaikka, että niin kuin täällä ihmiset kuulee lisää tietoturvasta, kuten tänään ihmiset kertoo erilaisista sovelluskehyksistä noin niin kuin yleensä. Ja sitä kautta saadaan vähän niin kuin tämmöistä ammattimaisuutta tähän toimintaan. Et PHP on hyvin niin kuin tietyissä piireissä vähän huonomaineinen sen takia, koska alalla on paljon semmoisia niin kuin harrastelijamaisia tekijöitä, jotka tekee sitten harrastelijamaisia ratkaisuja ja esimerkiksi tietoturvan osalta niin tulee tehneeksi sitten niin kuin aukkoja sovelluksiin ja sitten niin kuin näiden sovellusten käyttäjät sitten sanoo, että nämä on tietoturvattomia nämä PHP-jutut. Mutta sehän on ihan tekijästä kiinni oleva juttu. Sitten tämän niin kuin User Groupin tarkoitus on niin kuin houkutella PHP:n pariin uusia kykyjä ja uusia potentiaalisia työntekijöitä. Ja luoda organisaatioille ja yksilöille uskoa, että PHP on hyvä valinta työkaluksi nyt ja tulevaisuudessa. Mä keräsin vähän tilastoa tässä, miten tämä PHP voi tällä hetkellä Suomessa. Eli TNS Gallupin rankingin mukaan katsoin sieltä 25 Suomen suosituinta sivustoa. Ja esimerkiksi sieltä niin PHPta käyttää näissä sivustoissa Yle, Suomi24, Taloussanomat, NettiX-palvelut, Oikotievi, Huutonetti, Nelonen ja Uussuomi. Eli näiden pohjalta voidaan vetää noin yksinkertaistettu johtopäätös, että Suomen top 25 sivuston joukosta noin 32% käyttää PHP. Tällä hetkellä tässä meidän User Groupin Facebook-ryhmässä on 180 henkilöä liittynyt sinne, LinkedIn-ryhmässä oli 135 henkilöä. Ja LinkedInin mukaan niin Suomessa on noin melkein 2700 ihmistä, jotka on maininnut omassa profiilissaan sanan PHP. Eli he on jollain tavalla niin kuin PHP-kehittäjiä tai osaa PHPtä. Eli meillä on selkeästi niin kuin tosi paljon kasvuvaraa tässä yhteisön joukossa.
plus että sitten pyrittäisiin vielä niin kuin saamaan ihmisiä kääntymään PHP-pariin. Meillä on tämmöinen yhteinen tavoite houkutella uusia ihmisiä mukaan tähän yhteisöön. PHP-maailmalla, niin tämä on kova juttu. Muun muassa tämmöiset isot palvelut kuin Facebook, mikä on maailman suuri yhteisöpalvelu, käyttää PHPta, Wikipedia. Näitä on varmaan lukemattomia muitakin isoja saitteja, jotka käyttää PHPta. Zendin mukaan maailmassa on noin yli 5 miljoonaa PHP-käyttäjää. Eli Suomen kokoinen valtio koodaa jossain. Tästä PHPsta ja tietoturvasta sen verran, että PHP on niin tietoturvallinen kuin kehittäjät on osannut sen rakentaa. PHP on luonnostaan hyvin tämmöinen niin kuin joustava koodaustapa, mikä mahdollistaa koodaajan niin kuin tehdä melkein miten päin asioita vaan. Ja se jättää niin kuin mahdollisuuden PHPssa tehdä myös asioita tietoturvattomasti. Joissain muissa kielissä niin, ne toteutustavat ja frameworkit tarjoaa semmoista jäykkyyttä, mikä ehkäisee myös näitä tietoturva-aukkojen syntymistä. Mutta PHPta voi tehdä niin kuin tietoturvattomasti, mutta myös tietoturvallisesti. PHPlla on kyllä tehty esimerkiksi erittäin kriittisiä niin kuin tämmöisiä pankki- ja maksujärjestelmiäkin, jotka on läpäissyt niin kuin ihan korkeammat näitä tietoturvastandarditkin. Ei se ole kielestä kiinni. Ja oikeastaan mä haluaisin tässä lopuksi mainita, että on tämmöinen kuin Avasti Top 10 -lista, jonka mun mielestä jokaisen PHP-kehittäjän pitäisi tuntea. Itse kun mä olin vetämässä tämmöistä Brenolias-nimistä firmaa aikanaan, niin mä jokaiselta työhaastattelussa kysyin, että tiesikö ne esimerkiksi, mikä on SQL Injection tai cross-site scripting haavoittuvuus. Ja jos ei ne tiennyt, niin ne ei päässyt meille töihin. Lopuksi nauttikaa tästä illasta ja pitäkää hauskaa ja kiitoksia sponsorille. Joo, kiitos Jukka. Loistavaa, että olet perustanut tämmöisen.